Tervetuloa otteluaikaiseen lehdistötilaisuuteen. Lentopallon mestaruusliiga toisella kierroksella Loimu voitti Korsonvedon 3-1 Kerttulan liikuntahallissa. Meillä on paikalla joukkueiden päävalmentajat Jouko Lindberg Korsosta ja Loimun Ruslan Spankko. Aloitetaan tuttuun tapaan vierasjoukkueen valmentajan matsin yhteenvedolla. Vielä sitä ennen Jokke, kerro vähän miltä tuntui palata muutamien vuosien tai kausien jälkeen liigaa ja Kerttulaa. Nyt korpivaelluksen jälkeen. Niin. Ei ihan kivahan se on, että ei muuta tarvinnut koskaan silleen kysyä, että haluanko mä olla liigassa valmentajana vai ei. Se on vastaus on ollut aina selkeä, erilaisten asioiden johdosta olen kuitenkin pääkaupunkiseudulla ja siellä niitä vaihtoehtoja oikeastaan lentopallon puolella muita ollut kuin Korsonveto. Ja pirun kiva tietysti olisi ollut nousta ihan pelaamallakin, mutta sitä tehtiin ja koitettiin tehdä, vähitellen saatiin sitä hommaa eteenpäin ja oltiin ihan oikeasti pyrkimässä sinne sillä tavalla ja se nyt tuli sitten näin niin kuin tuli ja joka tapauksessa kyllä tämä pirun kiva on täällä lähteä pelaamaan. Joutui ihan oikeasti jo runkosarjan alusta asti tekemään jotain. Ykkössarjassa pääsi vähän helpommalla vai? No kyllä pelejä. Pelattiin viime vuonna runkosarjassa 14 ja koko runkosarjassa hävittiin, oliko 4 vai 5 erää. Mennään sitten tämän päivän otteluun. Tee pieni yhteenveto siitä, miltä sen sun silmin näytti toi matsi. No kyllä se eka erä oli taas sellainen, että vähän niin kuin Rovaniemelläkin, että rupesi tuntuu siitä, että olisikohan tämä ollut tämmöinen varusteinen sovituskeikka tänne Raisioon, että miten uudet asusteet toimii. Mutta onneksi siinä nyt sitten se ujostelu vähän loppui ja pojat uskalsi alkaa pikkasen pelaamaan. Harmittaa vaan se, että ihan niin kuin Rovaniemelläkin erä, jossa meillä olisi ollut mahdollisuus ottaa ensimmäinen liiga erän voitto, niin se vähän niin kuin itse sohlattiin. Niin kuin tänään siinä toisessa erässä. Pojat tuli erittäin hyvin ja hienosti siihen kolmanteen erään. Siinä pystyttiin pitämään kohtuullisen tasaisena se pelaaminen. Ja vähän veto loppui sitten tässä taas neljännes. Että oikeastaan kahdessa ekassa ja neljännes erässä niin käytännössä katsoen erät ratkesi Loimun 3 pisteputkeen oikeastaan. Tai ekas taisi olla 2 vaan, mutta se yksi oli sen verran vähän reippaampi siinä Henkan syötöllä. Et nyt sitten tuossa kolmannessa erässä niin ei sellaisia putkia syntynyt. Itse asiassa meillä oli siinä nämä pisin pisteputki siinä kolmannessa erässä siinä alussa. Teille tällä hetkellä joukkueessa on yhtään ulkomaalaisvahvistusta, niin onko teillä ovi raolla sinne suuntaan vai onko teillä naulattu, että tällä nyt kun toinen passarikin löytyi, niin tällä mennään koko kauden loppuun asti? Kyllä ovet on ihan selällään auki aina, että löytyisi tuohon rosteriin vielä joku. Ja kyllä mun käsittääkseni tilanne on se, että erittäin suuret todennäköisyydet on, että meillä jo seuraavassa liigapelissä on mukana ulkomaalainen pelaaja ja sitten mahdollisesti jo, mikäli vähänkin osoittautuu, että ei ole yhtään riskiä, niin Kankaanpäin Tonikin on sitten jo rivissä. Tonilla ei nyt sen maajoukkueessa sattuneen olkapään vamman jälkeen myös jalassa jotain ongelmaa. Joo, siinä vaiheessa kun olkapää saatiin pikkasen kuntoutumaan, niin kaveri tietysti kun himottaa hirveästi reenata ja pelata, niin tuli sitten mukaan ja ei kyllä ollut verkko pelissä vielä siinä vaiheessa ollut sitä olkapäätään käyttämässä, että enemmänkin siellä takakentällä pelaili, mutta sai sielläkin repästyä sen toisen jalan pohkeensa, eli sinne tuli semmoinen repeämä, josta ennuste oli se, että 3-4 viikkoa, niin se on kunnossa. Nyt on semmoinen 2,5 viikkoa kai mennyt. Loimun Ruslanin matsin yhteenvet. No ihan sama kuva kuin oli Akavuoli vastaan. Voitimme ensimmäinen erä aika helpoin ja sen jälkeen joukkueet hävinnyt keskittyneen ja hyvä, että kuitenkin me voitamme toinen erä, mutta oli aika tiukan peli tänään. Aika tiukan peli. Ei yhtä tyytyväinen sen hyökkäysprosentista, koska kuitenkin vastaanoton prosentti on riittävästi korkea, mutta hyökkäysprosentti on aika matala kuitenkin. Ja kaikki vaihtoehto, mikä oli tänään
pelissä kaikki vaihtaisi onnistuneet aika hyvin. Ja Tuomas Koppanen tulee Ossin paikan ja pelaisi ilman virheitä. Tekee 3 torjuntaa, 3 hyökkäys. Ilman muuta Tuomas Koppanen viime kaudesta tekee aika pitkä askel eteenpäin. Se on hyvä poika, minä haluaisin kehittää hänestä. Ja no torjunta, meillä on 20 torjuntaa. Se on torjunnasta, totta kai se on tyytyväinen, mutta ei hyökkäistä. Odotin aika pitkään tuossa tässä ratkaisevassa 4 erässä sen passarivaihdon kanssa, ainakin katsomossa tuntuu, että monet huokaili vaihtoa jo aikaisemmin. Oliko siinä syynä maanantain matsi vai? Mitä odoteltiin passarivaihdolla? Voi olla, se on vaihto, se oli liian myöhässä, mutta se on totta joo. Varmasti minä reagoin, se oli minun virhe, että minä reagoin liian myöhässä, mutta en minä voi sanoa, että se on Jani Puputti pelasi huonosti tänään, mutta se on totta, 4 erässä pitäisi vaihtua pikkusen aikaisemmin. Katsomusta löytyy aina ne parhaat valmentajat. Niillä ei ole mitään vastuuta, ne vaan neuvoo. Mites sit Loimullakin on vähän loukkaantumishuolia, jos on Korsollakin ollut, eli Kimmo Kutilahden polvea on tässä jännitetty viime päivät ja nyt ilmeisesti tuli positiivisia uutisia Kimmon joo. polvesta. Kerro vähän siitä vielä. Varmasti hän ei pysty tehdä reenissä täysin työtä, mutta kuitenkin hän voi pelata, se on positiivinen hetki. Ja, magneettinen kuva näytti, että hänen polvensa kanssa, eli kaikki on ok, hän voi pelata. No, yritämme säästää hänen areenissa kuitenkin. No Kimmo on tuo tyyppinen pelaaja, joka voi ottaa pois viikkoon areenista ja seuraavalla päivällä pelata aika hyvin. Sen takia ei hyvin iso ongelma. Sitten kiitetään yleisöä ja lehdistöä ja joukkueita ja todetaan vielä loppuun, että Loimun kotipeliviikko jatkuu vielä. Sunnuntaina tulee Etta Oulusta. Kerttulaan peli alkaa kello 17:00. Tervetuloa silloin kaikki.